Terve. Tere. Nyt olisikin sitten Eesti Loton arpoja kaksin kappalein. Meillä on siellä Kullapada ja sitten olisi Kingilos. Joo. Ja tämä on kympin tämä Kingilos ja siinä on päävoittoja 40 kertaa tonnin voittojako se siinä sitten on. Onko se hassu voitojako? Ja tässä olisi kolme päävoittoa, 20 tonnia. Mutta joka toinen arvo voittaa. Aivan joo. Ja tämä Kingilos on ollut semmoinen, mistä on ollut vain niin jouluversiota ynnä muuta täällä. Ja sitten tämä Kullapada, niin se on ollut aina perinteisemmin semmoinen vihertävän sininen, mutta nyt se onkin tällainen punakultainen. Joo. Ja katsotaan vielä se voitonjako tuosta toiselta puolelta, että miltä ne näyttää. Eli tässä siis on tonni näköjään päävoitto, vaikka se on tämmöinen iso arpa. Joo, ja niitä on siis paljon siellä. Ja tosiaan... Siinä oli jotain symboleista ja joku lahjakin siellä on, että bonus. Joo, tässä on tosiaan vain 200 000 painettua arpaa. Okei. Okay. Eli se on ehkä semmoinen arpa, mikä niin kuin se sarja vaihtuu usein. Joo. Ja sitten oli tämä Kullapada, mikä on semmoinen meidän vanha lempparijarpa, josta on voitettu ihan kivoja summia. Mm-hmm. Niin tässä onkin sitten perinteisempi voitonjako. Ja siellä näköjään tuo viimeinen päivä lähenee itse asiassa molemmissa. Se taitaa olla tämmöinen äköjään, kun katsoo, niin varmaan semmoinen kolmannes vuosi tulee 4 kertaa vuodessa uudet arvot. Eli näitä ei kannata jättää jääkaupin oveen, niin kuin meillä niin joskus on tapana. Joo, aloitetaan raaputtelemaan. Ja nyt pitää ihan silleen semmoisena erikoisuutena, niin katoin, se ei ollut Valtebankrup, joku vastaava ukkeli seikkaili Transnistriassa ja sitten se ihmetteli jossain kiskalla, niin transnistrialaisia kolikoita, ne ei olekaan metallia. Siellä oli muovisia kolikoita ja tämmöisenä kolikkoukkona niin mun oli pakko saada tämmöisiä erikoisuuksia. Mun mielestä nämä on ihan niin kuin maailman mittakaavassa erikoisuus, tämmöiset muoviset kolikot, niin oli pakko tilata netistä tommonen setti niitä. No, ne tuli sieltä Moldovasta sitten. Ja Transnistria, vaikka se kuulostaakin semmoiselta Bond-leffan pahisvaltiolta. Ihmisestä se on semmoinen alue, ne haluaisi olla itsenäisiä siellä, mutta moldovalaiset ei anna. Mutta ovat sitten kuitenkin halunneet omia kolikoitaan siellä. Sitten näitä nyt ei voi lyödä, painattaa, valmistaa. Mm. Ja katsellaan niitä myöhemmin, niitä kolikoita. Otetaan siitä joku käsittely. Lähden tuosta ykkösestä liikenteeseen. Joo. Otetaanko me toi Kingilossi, kun se on nyt tässä tämmöinen isompi tapaus. Niin... Ja tää on nyt niinku voittosymbolit ja omat symbolit. Eli vähän niinku minun numerot ja sinun numerot. Ja sitten on tuonne bonus. Ja otetaanko me nyt ensin tästä alapääpilistä. Joo. Jätetään se bonus vaikka niinku vimoseksi. Joo. Sitten. Siellä onhan siellä haukki. Katos joo. Onkohan se, millainen draaputtaa? Ne vaikutti vähän ne samanlaiselta kuin Veikkauksella on niitä semmosia draaputtimia. Ainakin tää on hyvä. Tosin täytyy muistaa, että näissä on erilainen pinta muutenkin. Kuin suomalaisissa, niin. Joo. Täytyy myöhemmin Saankin suklaa. Joo. Konvehteja, aurinkoja, rusetti on meidän. Ja sitten katsotaan. Tämä onkin hankala tiisaten rapsuttaa, kun ei oikein tiedä missä ne on. Niin, se on tottunut näihin kotimaisiin. Mutta semmoinen vaikutelma on Eesti Loton arvoista jäänyt, että niistä tulee aika tiuhaan voittoja. Että mun mielestä aina kun on hankittu niitä, niin niistä on jotain mukavaa tullut. Kamera. Ainakaan tästä pääpelistä ei meille osunut. Sitten kai saan bonuksia. Onko se tämän draaputusaluetta loppuuko se siihen? Se oli onko noin. Täällä vielä? Hei, no siellä on lisää vielä. Meinas auto.
Onko se niinku samppanjapullon korkki vai mikä se näyttää, koittaa joo. olla? Kukkasia. Lille. Sakso. No nyt joku on jaksanut keksiä paljon symboleita. Tää on ihan hauska, tässä pystyy nyt samalla opettelemaan tota, viroa. Kyllä. Mikä se on? Hyvä, se on ilmapallo. Ai niin onkin. Sitten on viimeinen. Onko seteli? Raha. Eikö tota ukon naamaa voinut tuosta rauttaa? Ei, se loppuu tuohon kohtaan. Ah, se oli sen muotoinen. Joo. Joo. Sitten mennään bonusmetsästykseen varmaankin. Minkä sä olet sitä ensin? Otan se minun puoleinen tuotosta. Ja sieltä piti se lahja tulla. Joo. Ja lahjapaketti. Vai hetkonen, tää on varmaan... Ei kun joo. Sörmus. Jos me ei olla varmoja, niin tää voi viedä aina kiskalle. Mm. Tuo viimeinen. Joo. Siellä on lahja. Mä olin sit veikkauksen, mitä täällä on. Kymppi. Mä tiesin. Omat takas. Hyvä. Ja täällähän tosiaan ei ole sitä koodia täällä, missä sitä ei tarvitse varoa raukuttelemaassa, vaan täällä on täällä... Älä kraapi. Niin. Tää on semmonen, kun oli 80-luvulla Suomessakin, että isä oli aina, että siihen et sitten koske. Joo, ja sitten kun ei ollut voitto, niin sitten oli semmoinen, saanko sen raaputtaa? Joo, se tuntui niin kuin rikolliselta raaputtaa se, vaikka siinä ei ollutkaan sitä voittoa. Joo, ja yleensä niin kuin vanhemmat raaputti sen itse arvan, ja sitten kun siinä ei ollut voittoa, niin sitten itse sai raaputtaa sitten sen. Tämän näin. Niin, kyllä meidät on opetettu hyville. Onni. Sitten olisi tämä meidän suosikki, eli kullapada. Mä menen täällä samalla kolikolla. Joo, mennään vaan. Ja täällä on samanlaisesti on toi oma onninumero ja sitten... Noita riveltä raaputellaan niitä esiin, että sitä jostain löytyy. Katsotaan sitten, mikä täältä tulee. Oo! 11. Pitääkö tämä hyvää? Mm. Minun onnenummer tuli sieltä. Mm. Mä kuulen nyt tähän tälleen. Sä alat sillä lailla. No onhan tän nimi kullapada. Heppan kenkään. Missäs nyt on numerot? Tässä on toinen. 13. Ei ole mitään tiisattavaa. Että... Ei joo. Niin kuin, että mitä ykkösellä alkaa vaan. No paitsi niin. Se 13 siellä. Niin monta ykkösellä alkavaa, että pakkohan siellä on olla. Onko siinä kuinka? Jos 13 on, niin 2, 3, 4. Niin siinä on 5. Joo, no. Ei tuolla vielä yksi. 50-60 chance, pitääkö jää. Niin missä sä haluat sitten? Ei, siitä vaan ylhäältä alas. 14. 10. Mielestä menee. 15. 12. 16. Olisiko se siinä? 18. Ja olisiko pitänyt katsoa, mitä me oltaisiin voitu voittaa? Tai pitää rapsuttaa.
Satanen. Neljä. Viisi. Hassu summa. Kymppi. Ui, jos on tää. Niin olisi ollut. Ei, mutta tämän värinen kullapara jäi nyt sitten kokoelmiin. Joo. Joo, ei siinä mitään. Näitä virolaisia arpoja tulee nyt sitten aina joskus. Joo. No niin. Ja keskiviikkoisin tulee taas arpavideo seuraava. Ja perjantaisin me pelataan jotain. Mhm. Eli ei muuta kuin moi moi! Moi moi!